Joo, ilta ja terve kaikille ja suihkuraikkaana ollaan ja mitä mä nyt sanoisin, olo on vähän tämmönen niinku flunssanen vielä. Flunssa on, nenät tämmönen tukkonen on vähän vielä ja vähän pöhöttynyt. Vähän semmonen pöhnänen olo, kun on käyttänyt noita nenäsumutteita, niin ne vetää ihmisen olon semmoseksi väsyneeksi, tokkuraiseksi, semmoseksi hölmöläiseksi, tokkuraiseksi. Ja lähdetään nyt katselemaan sitten, mitä mä oon saanut tänään postia. Ensimmäisenä tuli tämmönen hieno kirje. Tämmönen postikortti. Näitä on hieno, kun ne tulee. Hei Niilo, saa lukea videolla. Terveiset täältä auringosta, Espanjasta. Kiitos hyvistä videoista. Olet paras tubettaja. Kiitoksia. Kiitos ehdottomasti. Sitten seuraava kortti tuli. Tää on vähän tämmönen raikkaampi kortti. Levi. Ja sitten siinä lukee tossa. Mikä sitten siinä luki? Lastenmaa. Tässä lukee, lue videolla. Päivää Niilo, terveiset täältä Leviltä. Sinne Lempäälän keisarikuntaan olet. Olen seurannut sinun videotasi monta vuotta, koska lähdet VT:n ja Onnin kanssa Tallinnaan. Ei tiedetä, koska on menossa. Jatka samaan malliin. Hyvää pyöräily. Keväiden odottamista ja lumen. Kyllä pyöräillään, kun meikäinen tästä lunssasta parantuu, niin kyllä tulee pyöräilyvideo. Heti kun on parempi olo, niin pyöräillään. Sitten tuli tämmönen kortti. Eli tässä on tämmönen Big Ben kello Lontoosta. Tää on mun mielestä, tossa on toi kello. Tää on Lontoosta. Joo. Tower of the London on postimerkissä. Moro Niilo 22, saa lukea videolla. Terveiset Lontoosta. Ei ole lunta ja ruoka on epäterveellistä. Toivottavasti tärppää pilkillä ja naisrintamalla. Olet Suomen paras tubettaja. Tämmönen Lontoon kortti. Sitten mä voin näyttää, että siinä on tässä Lontoon kortissa. On vielä kaksi naista, mutta en näytä sen enempää siitä kortista. Ja Just booming at London. Joo, tommonen siellä vielä lukee sitten. Tuolla lopussa, tuolla lukee sitten vielä tommonen. Just bombing out in London. Semmonen siellä luki vielä siellä, niin en näytä sitä kuvaa, kun toi kuva on aika semmonen, ehkä, tiedä voiko sitä kuvaa näyttää, mutta kun mä näytin sen näin. Eli kaksi naista juoksee alastomana tossa, että tyrät rytkyy, mutta en näytä sen enempää. Sanoin pahan vaan, sen voi sanoa, mutta en näytä. Ettei tule sanomista täällä sitten, että näytettiin vähän, mitä ei kuulunut näyttää. Sitten seuraava kirje on tämmönen tipu ujaan. Avaan videolla. Lue videolla. Kyllä. Noin. Sitten jatkaa hetki. Noin, lue videolla, sehän luetaan videolla. Mutta kun mä saan sen ensiksi tänne kirjeeseen takaisin tän systeemin, niin noin. Tähän nyt luetaan, tää on iso kirje. Tää onkin tehty, jaa. Moi Niilo 22. Lähetimme sinulle panda
kortin, pandakortin Kiinasta, kyllä. Se, ne lähti sen, jee, me ratkaisi hetki. Täällä se löytyy. Lähetimme sinulle pandakortin Kiinasta. Pandakortti on täällä. Tällainen hauska pandakortti oli ihan pirun hyvä. Ihan loistava kortti, ihan loistava kortti. Kiitos siitä. Matkaltani, mutta et jostain syystä näyttänyt sitä videolla, mutta ei sen. Kyllä se videolla on näkynyt mun mielestä. On se jollakin videolla mun mielestä on. Mutta näin sen videollasi jälkeenpäin, kun olit laittanut sen kulmahyllyyn ja olen iloinen, kun pidit kortista. Kyllä se videolla mun mielestä on näytetty, mutta mä näytän sen nyt uudestaan. Kiitos kortista. Tämä mun mielestä on näytetty ja luettu. Tämä on luettu vielä mun mielestä videollakin. En ole ihan näin. Olen iloinen, kun pidit kortista, kun laitoit sen näkösälle. Totta kai se on hyvä kortti. Videot ovat YouTuben parhaita, enkä katso edes muiden videoita, koska muut tubettajat eivät ole minun mielestä kiinnostavia. Sinä olet kiinnostava juuri tuollaisena kuin olet. Teethän videota niin kauan, kun sinussa henki pihisee, olet paras. Rakkaudella fanisi. Kiitos, kiitos. Kyllä tulee aika lailla videoita tulee. Tässähän sitä nyt koko ajan tulee video, kun katsotaan nämä kirjeet tästä alta ensiksi. Joo. Sitten lähdetään tämän isomman kirjeen pariin. Tässä on Suomi Finland 2008 Joutsen postimerkki. Avaa ja lue videolla, please. Kyllä. Avataan. Iso kirje. Tää onkin iso kirje. Moro Niilo. Tää on kirjoitettu Mikäs tää nyt sanottaa lukemaan sitten. Ja luetaan tästä mustalla. Tää on mustalla tussilla nyt testy. Moro Niilo, luonnon kumi, Kimo, Komperson se, täällä taas kummittelee. Kuis kumisee? No ei tässä nyt mitään kumise yhtään. Muistathan, mitä me sovittiin huomenna meillä, mä en muista yhtään mitään. Muistathan, mitä me sovittiin huomenna meiltä kahdelta on luvassa suuri päivä. Olethan valmiina täydessä kumivarustuksessa, kun tulen nappaamaan sinut matkaan kello 8.30. Ei onnistu. Jätämme tämän todellisuuden taaksemme ja vietämme ikimuistoisen loppuelämän kaukaisella kumiankkojen asuttamalla saarella, jossa meitä odottaa ikimuistoinen kumilinnan tutustuminen ja kumipatjojen testailuun. Voi morjes, mikä kirje. Pääset myös tuntemaan, miltä tuntuu, kun aivoihisi pumpataan kumipumpulla traktorin ja kottikärryn renkaan sisäkumin 100 vuotta vanhaa ilmaa. Totta kai pääset myös polskimaan lammikossa kumiankkojen kanssa täyteen pumpatussa kumisessa sukelluspuvussa. Tarkoitushan on meillä on se, että sinä pidät kumista ylläsi niin pitkään, kunnes se on liimattu ihollesi ja olet innokkaasti
Mutta muuttunut kumiksi. No en tosi, ei kiinnosta. PS. On ollut hieno seurata, kuinka kumifetissi alkaa tulla sun arkipäivä. No ei oo tullu, mä ei kiinnosta. Ei voi, EVVK vaan. Tää on jotain trollausta, mutta ei haittaa. Ne lämpökumpparit on tosi seksit, vaikka ei sitä fetissiä olisi sen pilkkimisen taakse tarvinnut verhota. Arvostan arvokasta tubettajille runde, sehän on kans kumppari porukkaa. Evääksi vähän purukumia näihin kumiin ja tunnelmiin Kimmo Kumpparson kiittää ja kumittaa. No kumita vaan itses vaan jonnekin muuhun, mutta ei tässä mitään. Olipahan kirje taas tämmönen trollaus kai. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa, mutta nyt kun saadaan päästään tästä flunssasta eroon, niin alkaa semmonen polkupyöräily, että ei mitään rajaa. Näin. Jaa, purukumia tuli, jota voi sitten, mikä hampaitte hyväksi. Tää on kyllä hyvä hampaitte hyväksi, on purukumi hyvää, mutta ei tässä nyt purukumit auta tähän tilanteeseen. Ei tällä flunssa lähde. Tällä ei flunssa lähde. Tähän tarvitaan toisenlaiset ropit tähän flunssaan. Kiitos vaan purukumista, mutta ei sillä saada flunssaa pois. Että semmonen tiedote vaan, ei tässä sen kummempaan. Tällaiset kirjeet, että mitä mieltä olitte tosta, kun jollakin on tommonen kauhea kumifetissi, niin mitä mieltä olette siitä? Se on kyllä sairasta, mutta ei sille voi mitään näihin kuviin ja tunnelmiin.